Moikka! Tykkäätkö raakasuklaasta? Tykkäätkö tehdä sitä itse kotona? Meillä on ihan mahtava Foodinin raakasuklaan valmistuspaketti, joka valittiin vuonna 2015 Suomen parhaimmaksi omassa sarjassaan. Ja nyt me ollaan tehty sitä entistä ehompi. Mukana on kaksi uudelleen käytettävää silikoonimuottia sekä reseptiikkaa suklaassa ollaan hiottu entistä makoisammaksi. Mukana on myöskin tuttu monipuolinen marjamiksi, jolla saa kivaa makua suklaisiin. Mukana myöskin selkeät ohjeet, miten raakasuklaata tehdään helposti ja vaivattomasti kotona. Hae omasi.